Hyvät matkustajat, tervetuloa Oulun lentokentälle. Pyydämme teitä istumaan edelleen turvavyöt kiinnitettyinä ja pitämään käytävän vapaana, kunnes lentokone on pysähtynyt kokonaan ja turvavyön merkkivalokin on sammutettu. Avatkaa varovasti yläpuolellanne olevat käsimatkatavaroiden säilytystilat ja varmistakaa, että kaikki henkilökohtaiset tavaranne tulevat mukaan. Miehistö toivoo teidän viihtyneen lennolla ja kiittää, että valintanne oli Norwegian. Toivottavasti tapaamme pian uudelleen. Kiitos ja näkemiin. Ladies and gentlemen, welcome to Oulu Airport. Please remain seated, keep your seatbelt fastened and aisle all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. When opening the overhead lockers, please ensure that no hand luggage falls out and remember to take all your personal belongings with you when leaving the aircraft. We thank you for flying Norwegian and look forward to seeing you on board soon again. Have a nice day.